Moi. Tää on tällainen hassun hauska yöllinen mystinen päivitys. Mä oon tehnyt yhtä tärkeää videota, joka mä aloitan, laitan huomenna jakoon. Se on sitten kova. Kovista. Kaikkein kovin. Sen voin taata. Tämän yöllisen mystisen videon otsikko on Telepaatti ja kaapelirikko. Eli Profin on nimimerkki, jolla on lähes 22 000 seuraajaa, ja hän kirjoittaa, että kaapelinkorjausalus ja telepaatti ovat nyt kaapelirikon kohdalla. Viron merivoimat suojaavat aluetta useilla aluksilla. Asiaan liittyy outo yhteensattuma, jonka mä nyt kerron teille. Enskidal Kurvits on Viron rajavartioston suurin ja tunnetuin partioalus. Se kuuluu Viron merivartiostoon ja toimii Viron rannikkoalueiden ja merialueiden ja kansainvälisten vesialueiden valvontatehtävissä. Alus on nimetty Viron vapaussodan aikaisen tärkeän sotilasjohtajan Johan Unton Kindal Kurvitsin mukaan. Mä katsoin mielenkiinnosta aluksen sijainnin kaapelirikon jälkeen ja tallensin sen paikkatiedot jostain syystä. Se oli suorittanut vedenalaisen operaation 27.12.24, kun kaapelirikko tapahtui 25 muutamaa päivää ennen. Mä tarkistin aluksen sijainnin koordinaattien mukaan. Ja se näytti siltä, että se ei ollut Estlink-kaapelin kohdalla. Nyt tarkastelin tarkempaa reittiä laivoja seuraavien palveluiden kautta, joiden avulla otin esiin 30 päivän reitin. Näyttää siltä, että alus on ollut pitkään alueella. Karttojen mukaan Estlink-kaapeli ei ole tuolla alueella. Prolink tilannepäivitys. Profin on X-nimimerkki, jolla on lähes 22 000 seuraajaa. Tämä on todella erikoista, sillä NATO-trolleilla on hyvin harvoin yli 10 seuraajaa. Hän kertoo profiilissaan olevan Tushna-pirate. Minä katsoin, mitä se tarkoittaa, ja se tarkoittaa suomalaista merirosvoa. Tushna on halventava nimitys suomalaisista Venäjällä. Hän kirjoittaa, tilannepäivitys. Kaapelinkorjaus, alus ja telepaatti ovat kaapelirikon kohdalla ja Viron merivoimat suojaavat usealla aluksella. Varjolaivaston ankkuripaikalla on turva ja merentutkimuslaitos Pohjanmeri. Pohjanmeren rooli on mikä? Kysymysmerkki. Vika on siis paikannettu ja mä kysyin, että pitääkö tuo paikkansa. En saanut vastausta. Twiitin katselukertoja on jo 18 000, joten luulen, että tieto on paikkansa pitävä. Hän on mitä ilmeisemmin NATO-trollien johtonimimerkkejä. Paikalla on Gaape Vigilance kaapelin korjausalus, ja se on nyt sillä samalla alueella, jossa on suoritettu vedenalaisia operaatiota viimeisen 30 vuoden aikana Enskindal Kurvitsin aluksen paikkatietojen mukaan. Siellä, missä vedenalainen operaatio suoritettiin. Paljastiko Tushna Pirate 22 000 seuraajan suomalainen merirosvo nyt jotain liikaa? Vai oliko kyseessä hassu yhteensattuma? Sotarajalla. Ukraina teki lauantain vastaisena yönä 3.1.25 ja lauantai-aamuna useita lennokkihyökkäyksiä Pietarin ja Ust-Lugan alueella Venäjälle. Sota on siis hyvin lähellä Suomen rajoja. Samalla kaapelit ovat poikki, tai ainakin niitä korjataan. Mitä kaapeleita korjataan, koska Estlink ei ole niissä koordinaateissa karttojen mukaan. Höpöttikö Profin
vai onko jotain kehkeytymässä? Huomenna tulee suuri julkistus ja se on iso. Minä kerroin, että pian teen suuren julkistuksen ja kun mä tein sen videon, niin mä tajusin, että tämähän on aika suuri julkistus. Mutta toinenkin julkistus on tulossa. Joten pitäkää hatuistanne kiinni ja seuratkaa IP:tä, ihmisen poika. Heippa ja hyvää yötä.